Lisäämme nyt edupostin tähän uuteen Outlookiin. Jos koneellasi ei vielä ole tätä uutta 2013 Outlookia, sinun tulisi odottaa, kunnes koneesi päivittyy. Tämä tapahtuu aina öisin ja sinun tulisi aina sulkea kaikki ohjelmat, kirjautua ulos koneelta, mutta jättää se käyntiin. Tällöin koneesi päivittyy. Aloita käynnistämällä Outlook. Jos et löydä Outlookia täältä, hae tätä kautta. Jos haluat löytää sen alapalkelta, oikea klikkaa ja valitse Pin to Taskbar. Jos haluat löytää sen tästä käynnistysvalikosta, valitse Pin to Start Menu. Oletuksena on Vaasa sähköposti, mutta nyt lisäämme edusähköpostin. Eli mene tiedostoon, valitse lisää tili. Ja salasanaksi valitsemme saman, jota käytämme esimerkiksi Vilmassa. Nyt kaikki on valmista, joten klikkaan valmis. Tämän jälkeen käynnistän Outlookin uudestaan. Ja löydämme Edu sähköpostin täältä. Haluamme vielä valita, että Edu Vaasa olisi ensisijainen sähköposti. Ja se tehdään näin. Eli tästä näemme, että Vaasa on oletussähköposti, mutta klikkaan Edu Vaasaa ja klikkaan aseta oletukseksi. Ja nyt Edu Vaasa on ensimmäisenä vaihtoehtona. Tämän jälkeen sekä Vaasa.fi-sähköposti että Edu Vaasa.fi-sähköposti tulee suoraan tähän Edu Vaasa.fi-sähköpostilaatikkoon. Eli ne, jotka vielä edelleen lähettävät Vaasa.fi-sähköpostiin, se välitetään automaattisesti tähän Edu Vaasa.fi:hen.